tuoreeltaan. Roope Talaja, ensikäinen onnittelut, kauden toinen voitto. Minkälaiset asiat päällimmäisenä tästä illasta nousee sun mieleen? No kova työilta, että noin niin kolmen pelin viikko. Eilen tultiin, päästi joskus kolmen jälkeen yöllä nukkumaan. Että siihen nähden mun mielestä joukkue veny hyvin ja osoitti mun mielestä henkistä voimaa. Että otetaan mukaan tästä hyvät hommat ja paskitaan hommia taas. Se on nimenomaan näin. Nostettiin vähän esille teidän erikoistilanne pelaamista ja tuota ylivoimaa etenkin. Minkälaisten asioiden kautta me sitä on yritetty muokata parempaan kuntoon? Nimittäin tänään se ainakin nyt sitten tuottaa sen yhden ison tärkeän maalin. No joo, on siinä ollut ihan ok aiheet, mutta se on ollut vähän semmoista näppäräämistä, että puhuttiin, että laitetaan simppeliä ja kiekkoa maalille. Ja hyvä, että tuli se maali nyt, että ehkä siitä sitten vähän rentoutuu. Miltä muuten oma meno on maistunut uusissa maisemissa, uudessa seurassa? Miten ässät ja me pelityyli sopii me Talajan näppiin? No kyllä mä oon viihtynyt Porissa, että noin, niin, kyllä mä oon ehkä pohjimmiltani vähän porilainen, että noin, niin, ei valittamista. No vielä tästä eteenpäin. Mitkä on ne isoimmat asiat, missä ässien pitää jumpata tavallaan nyt eteenpäin? Nyt kaksi kotivoittoa on alla, mutta lisää totta kai pitää raapia. Niin missä ne suurimmat työmaat sun mielestä nyt tällä hetkellä sitten on? No kyllä, nyt tossakin nähtiin, että miten me voittoa puolustettiin, että siihen pitää mun mielestä skarpata, että pitää olla tylympiä, pitää osata pelata tämän pelin loppuja, että tonne, siinä on varmaan, meillä on nuori joukkue, mutta nämä on hyviä oppeja. Kiitoksia Roope Talaja ja ei muuta kuin onnittelut vielä voitosta ja erinomaisen hyvää lauantaina jatkoa. Kiitos samoin.